Elävä tuli on ollut ihmiselle elintärkeä asia jo vuosituhansien ajan. Se on tarjonnut ihmiselle suojaa petoja vastaan, mahdollisuuden kypsentää ruokaa ja mikä parasta, se on tarjonnut lämpöä maailman kylmyyttä vastaan. Elävän tulen äärelle on aina kokoonnuttu rauhoittumaan ja kertomaan parhaimmat tarinat. Tämän lähemmäs elävää tulta et kotonasi pääse. Pian laadukas on takka voi tuoda tunnelmaa myös sinun kotiisi. Me on rakenteella ajattelemme, että elävä tuli on jokaisen ihmisen perusoikeus. Siksi meidän visionamme onkin tuoda elävä tuli jokaiseen kotiin. Kun me vierailemme ihmisten kodeissa, me tuomme sinne todellisia tuliaisia, nimittäin mahdollisuuden elävän tulen turvalliselle ja laadukkaalle polttamiselle. Pääset nauttimaan elävän tulen lämmöstä ja tunnelmasta helpommalla kuin arvaatkaan. Helpommaksi tulisijan hankkiminen ei enää voi muuttua. Valmistamme tuotteet valmiiksi tehtaallamme. Tämän vuoksi vierailumme ihmisten kodeissa kestää vain tyypillisen vierailun verran ilman sotkemista. On takkamallistosta löytyy useita eri kokoisia ja erityyppisiä takkamalleja. Käy tutustumassa valikoimaamme osoitteessa onrakenne.fi ja valitse omasi.